Tervetuloa takaisin Xenoterän kronikkoja katselemaan minun seurassani tänne. Viimeksi jätin siihen, kun puhumme Dixonille, joten puhumme nyt myöskin Dickin pojalle tässä, että katsotaan, mitä sillä on sanottavaa meille. Kerrotaan sille, että Mumkari oli petturi ja kaikkea ihmeellistä. Fiora? You mean Dunban's sister? Yes. So that's why you're all looking so down. I can't believe they're sticking homs into those faced Mekon. Looks like they weren't just eating us. They made Mumkar into one. He was the one who attacked Colony 9. Oh, and there was me thinking he snuffed it in that battle. Aren't you surprised? That he attacked Colony 9? I don't know what drives those Mekon. I've given up trying to figure them out. It don't surprise me one bit. Still, Mumkar as well, eh? Things are getting interesting. Sorry? Oh, nothing. It is time for us to return. I would like to continue providing assistance, but my help is required in assembling homs for the Allied force. There are also my duties as seer to consider. Then I'll be off too. You lot should be all right getting Fiora back. In the meantime, we'll be getting ready for battle. Thanks for coming this far. We'll be fine. We can handle ourselves. Galahad Fortress is a key position for the Mekon. You can't just rush in, all guns blazing. Agreed. We will infiltrate via the ether inlets. If I'm right and the Mekon do feed off ether, then we're sure to find some form of influx channel. Our objective is to reach one of those channels. Don't go dying on me, Shulk. I won't. You take care as well. Cheers. Looks like it's just us. Right. We head for the hilt of the sword. Galahad Fortress. Okay. One year on. Now, at last, we will seize our destiny. Isn't that right, Shulk? Jännää. Ihan niinku noitten puheistuspäältä lähti lähestymme loppua tätäkin peliä. Se olisi ihan kivaa kanssa, että pääsi aloittamaan uutta pelailua taas. Jee. Yeah. So another has appeared with the ability to wield the Monado. But why would Zanza release the Monado? He surely knows it would become a double-edged sword. Yet he relinquishes it to that mere child. And a face escaped my control and acted alone. Now that the Monado has been free, it appears the usefulness of the faces has come to an end. Although, perhaps there are still things to be learnt from having them challenge the boy. Hui että. Okei, jatkotaas matkaa eteenpäin. Päin sinne jotain 2 kilometriä eteenpäin, sieltä voi löytyä jotain kivaa. Voi löytyä vaikka Mekoneitten joku ihme juttu. En tiedä ollenkaan. Niin, ja tosiaan tos kiva, että jos tämänkin pelin saisi päätökseen, niin voisi aloittaa
uutta pelailua. Ja sitten tosiaan mä en oo muistanut pitkäaikaa mainostaa sitä, että voitte tosiaan ehdotella ihan rauhassa kaiken näköisiä pelejä, mitä mä voisin pelailla. Et otan kaikki ehdotukset vastaan, mutta kaikkea nyt voin luonnollisesti toteuttaa. Että voitte ehdotella PC- ja Wii-pelejä ihan rauhassa. Ja mun Wii-pelikokoelma löytyy tuohon mun toisen kanavan tuolta. Jos toi tekee. Aha. Niin, että toinen mun viikkokoelma löytyy tuolta toisen kanavan tiedoista. Ainakin pitäisi löytyä, ellei toi noin uusi YouTube-kanava juttu oo sitä poistanut. Mutta niin, että ehdotelkaa ihan rauhassa. Mulla on seuraava viipeli kyllä tiedossa, minkä mä pelailen luultavasti. Mutta ainahan ehdotukset on, otetaan vastaan, että joskus niitä voidaan sitten toteutella, kun ei keksi mitään muuta. Mutta nyt meidän pitää ilmeisesti löytää toinen tuollainen ihmeellinen lukitussysteemi, mikä meidän pitää avata. Katsotaan, että tuolta mennä kun tie jonnekin. Tänne. Ylös. Siellä näyttää olla joku vihollinenkin. Okei, joku mekkoni vaan. Ette te pikku mekkoni mua vastaan hyökkää. Sä voit ehkä hyökätä. No hyökkäät sä. Gale Slash. Niin sulkki voisi tehdä sen ihmeellisen enchantin. No hyvä. Hyvä enchantti sulkki. Okei, sit kun oli yksi. Ja tollonen ja Tempest Kikki, eiku Electric God Booster ja Weavin. Of course, Weavin. Saat jotain normaali osia. Voidaan rakennella Lego-junia, jee. Ihanaa. Dumpani tykkää, he tossa on. Ai se onkin hyvä eetterin. Ota siellä nyt, ota ehtoja. Nam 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 nam. Jaffaa tai Fantaa juodaan. Eiks tää sit muuta oo? Eikö täällä sitten ole muuta? Minä tarvitsen lukon avaamisnappulan. Paitsi jos on täällä ylhäällä jossain. Pelottavaa paikka. Kuudes portti. No tästä pääsi ainakin tippu. Hui herranjumala. Kuka sä oot? No jaa, et sä oot sentään iso levelinen. Kauhean jättiläinen. Aina mä luulen, että on jotain. Sarla ilmeisesti tippuu alas, mut se ei mua haittaa. Blimp. Varmaan sen portin saa sit auki täältä jostain, et sit pääsee nopeammin niinku takaspäin. Huhhuh, mä luulen, mä tippusin. Pääsee nopeammin sit takaspäin tai jotain, että... Kivaa. Joku Fortress Unit siinä on. Mutta minä en siitä välitä. Kauheet ihmeelliset sokkelot täälläkin on kyllä. Tiedä yhtään mihin päin mä oon menossa, mutta Eikä se haittaa. Okei, mä en täytyy varmaan tiputtautu täältä talasta jotain. Jee. Okei, siellä on Honeybee. Jotain ihme juttuja. Katsotaan, tossa on Honeybee unit. Joku ampiainen. Shield bullet. Gale slash. Se olisi tullut enchantti, hyvä. Sulkki on kyllä viisas, kun sä tehdä enchanttia. Oho, väärä isku, mutta ei se mitään haittaa. Slit etke. Joo, sun pyssys tulee kuumaksi. Mä uskon sen. Pyssy tulee aina kuumaksi, kun Charla niitä hinkkailee siellä yksinään. No mihin sun pitäis mennä? Tänne päin ilmeisesti. Tässä joku portti. Hui herranjumala, kuka sä oot? No. Androidi. Käyttää varmaan Androidin puhelinta. Worldly Smash! Eslash. Nyt tehdään toi kukka. No eiks tuu nojaa? Ei sitten. Gale Slash. No nyt vastakin entsän. Sulkki, sinä olet tyhmä. Yes, your rifle's getting hotter. Siitä noin, sitten siitä noin. Ja bluff. Dumpan.
Niin siinä on doble, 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 doble. No ja sitten. Noniin. All systems go, ja nyt lähtee Gale Slash ja Blomt. Ai niin, Topple olisi voinut tehdä, mutta ei se mitään haittaa. Tehdään vaikka... Tehdään vaikka streametke. Edge. Mitäs tää osaa tehdä? Osaako tehdä Topple? Ei osaa tehdä. Mikä toi on? Dazed enemies, okei. Tähän toi vaikka Bluff ja Blomt. Noin. Emme ole vielä valmiita. Drop. Hyvä, hyvä, nyt se kuolee yhdestä iskusta. Tai kahdesta. Any time, any place. Saatiin hyvä tällainen. No ota nyt se ARK. Mitä, onko se joku vielä? Ei ole ketään. Saatiin kaksi päähinnettä. Katsotaan, mitä ne tekee meille. Antaako ne jotain hyvää buffia? Buff. Tai no ei nyt buffeja anna, mutta statteja ylös. Ei anna mitään. Ei tee mitään. Onko se muka tällainen jo käytös vai? Kai sitten jo. Ai mystikier. Pistetään mieluummin tällainen, niin saadaan no tota... Saadaan slotti vapaaksi. Oho, ei. Mikä toi tekee cool, good footing? Mitä, mikä sellainen onkaan? Increase blowdown. Mikä blowdown? En tiiä, pistä vaikka chill defensee sitten. Kutus mitä sitten tota löytyy, että... Laitanko tämä jollekin jotain? Ei. Ei tee mitään hyvää. Dumpanikin täällä vaan sandaleilla kävelee. No me pitäis nyt päästä portista ohi. Mitä tuossa on tollanen? Ahaa. Ja no ilmeisesti me ei ois vaan pitänyt käydä sit painamassa sitä ihmeen nappulaa siellä portilla, et se on sauennu, mutta ei ku ei tiedä niin. Ei sitten, kato, no niin huomaa ne. Tunkku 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 tunkku. Okei, tehdään vaikka sitä tollanen. Vois tota, toi noin ihme tyyppi tehdä kanssa noin enchantin. Niin Daisy. Tees nyt enchantti sulkki. Sulkki te enchantti. Sulkki. Sulkki. Sulkki, te enchantti tyhmä poika. Siis the last one. No niin, nyt tuli enchantti, no nyt vaihdetaan tollanen. Blup. Ja blup. Ja blup. Ja... Ei enää, noin. Not bad at all. We make a great team. Joo, meistä tulee hyvä tiimi. Saat joku armori, katsotaan säkki, miten se toimii. Mitä statteja se antaa ylöspäin? Jos se antaa kunnon voimaa. Viidakkomiehen voimaa. Tai mikä ihme onkaan se, kun laulu. Apinamies. Stellar armor, se vaan laskee 200, että olisi yksi vaihdanto tollessa. Mitäs toi se laskee? No tässä se laskee eetteri aika paljon tolle. Annetaan se vaikka Dumpanille, niin tota... Se vaan laskee 2 agilityä, niin tota... Ei mitään haittaa. Poison defense pois siitä noin. Pantteritoppi saa nyt mennä. Ei mitään turkiksia laiteta vaan tota... No, mikä ihme on se, ettei kun puku toi. Mutta muuten tulee petakimppu, jos tota... Turkiksilla on käytössä. La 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 la... Pistää sleep resist vaikka. No nyt on hienot siivet tällä, että Dumpani pääsee lentämään. Ihanaa. Siitä tulee kuten lentävä Offensive Mekon plus. Onko se enchantti vielä tullu? En tiedä. Onko? Nyt tuli ainakin. Bluff. No hyvä, siitä niin tulee kunno. Bluffejä. Tehdään vaikka toi noin toime ylöspäin. Peerless. Jee. Yeah. We must be careless. Okei. Okay. Täällä tulee paljon tällaisia tyyppejä, ketä vasta pitää nähdä taistelemaan. Joo, moro. Sinäkin varmaan hyökkäät mun kimppu. Se on tällainen sininen juttu. Peerless. I am peerless now. And I will kill you.
Chain Attack Time. Break on siinä nyt tätä topple. Huijaa. Mitähän tohon sit Chain Attack? Huijaa. Prepare for our fury. Shulkki tekee vaikkapa sitten... Se on takana just oikeasti. No tehdään sitten vaikka meillä on backslash. Noin. Ei ole vaikea. Jees, saat jotkut uudet lekkiin, sit katsotaan nyt neekin. Ollaan uudessa paikassa, niin tulee uusia vaatteita, niin niitä on ihan kiva kattella, että... Mitä sieltä löytyy? Löydy uudet bokserit meille. Okei, se laskee taas 2 agilityä, en mä kyllä jaksas taas mun agility laskee. Mitäs toi, se laskee vaan yhden agility tolle. Voisi antaa vaikka tälle sitten. Silloin, no otetaan quicksteppi vaan pois. Eikä quicksteppi ole muutenkaan niin kauhean hyödyllinen, se vaan pistää tyypin juoksemaan nopeammin, että... Siitä niin, Amethyst Leggings, kummasta jutut tulee... Tällaiset kauheat metalliset bootsit. Tai ei bootsit, vaan niinku jo... Keng, ei vaan... Pöksyt! Siinä kun lentää taas, Mekon plussa. Shepulet Damage Immunity. Noin, tuli ensätti. Sitä noin sitä breikki perään ja sitten topple perään siihen noin kunnon kombomambot siihen niin. Tästä tuli Dace ja... Toi oikein kun headshoti ja... Hahahaha. Kukaan ei meille mahda mitään. Okei, okay, saatiin taas normaali osia, voidaan tehdä Lego City jotain juttuja. Se oli kyllä hieno se Lego City peli tuolla E3:lla Wii U:lle näytetty. Erittäin. Mä olin niinku eka, et ei Lego, me Lego toi noin Lego City, kun en mä kummata kauhean Lego-fani oo, mut niinku sitten se näytti yllättävän hyvältä, mutta tota, en mä silti usko, että sitä ostan, että enemmän kiinnostaa noin tota, toi varmaan offline, kun se on tollanen. Joo. Mutta enemmän kiinnostaa kumminkin noin tota, niinku Batman Arkham City ja Assassin's Creed 3 ja Zombiukin kiinnostaa, että tota, sellaista kiinnostaa ehkä enemmän kuitenkin kuin Lego City. Siis täällä on joku portti, ootteks te pahoja? Ootte! Te ootte erittäin vaikeita. Täältä varmaan päästäänkin eri paikkaan. Olisiko täällä jotain? Tän portin avausjuttu varmaan tuolla. Tässä on taas androidi. Käyttää tai HTC. Puhun mitä? Defeat broken person. New guest. Surprise guest. Dogon outpost is occupied with Mekon. Defeat the leader and take control of facility. Okei. Okay. Niin tollasia on tota, mulla tuli kerran siellä tota... Siellä... Siellä missä oli kumminkin se... Ihme koloni kuutosen se ennen kuin sitä siirrettiin sinne koloni kuutosen. Missä oli tavattiin juju ekan kerran ne, niin siellä tuli se yksi surprise guest, niin tolla siinä sitten oli. Onks meillä enchantti on? Löp. Ja löp. Ja... Noin. Fire in the hole. Joo, sun rifle on getting hotter vaan. Tehdään vaikka toi saada sydämiä. Niin se on ihan kivaa. Hey slash blip. Shulk go! Tehdään vaikka... Loppuisku. Booster on tuolla. Njau. Down. Mitä? Jaa, täällä on vielä uusi tyyppi, no niin. Se on lentävä tyyppi, niin silloin tehdään vaikka lollas. Tek ja... Tek. Nuu. Not so fast. Vaikka tollanne sitten. Noo. Oho. Ja sitten sulkki voi tehdä vaikka sitten viimeiset breikit tuohon noin. Joo, opeta Charla vaan sulkille, miten pyssyä käytetään. Kyllä sulkki ei ole vielä, tota noin, sinut itse oman kehonsa kanssa. Tai jo täällä on joku liideri varmaan, ketä on käynyt tuhoamassa, niin käydäs katsomassa sitten, mitä sille kuuluu. Okei, mulla ei ole vielä tota noin, ihme enchanttia. Tuoda tätä sulkkiä jotain enchanttia meille kehittelee. Voidaan vaikka tehdä sitten tota tosta vaikka... Ei oo debuffeja kenelläkään, niin... Ei haittaa. Nyt tuli enchantti, nyt voidaan lähteä
spämmimään iskuja. Tehän hienot kombot taas. Ei tullut breikkiä, niin ei voida tehdä toplea siihen sitten. Your days are nothing, tai jotain. Nyt tuli tollanen tehdä, no ei ehditty tekee toplea. Normal part M. Tulipippuri, au jättä. Oi, tossa on tollanen lukko. Gate lock release. Jippii. Päästään ulos siitä. Tai joo. Mä tiedän jaksa, en mä kyllä jaksa tota noin, jäädä noita. Sitä gestiä tekemään tänne näin, että suosittelen ostamaan tämän pelin, jos haluatte tehdä gestin. Ei ne sidequestit kuitenkaan niin kiinnostavia, että tota, että pitäis videolla näyttää, että pääasia, että pääsee tarinaa eteenpäin, niin voitte tostakin sitä pistää kommenttia, jos haluaa, koska kommentit ovat ainoa tapa, millä voitte vaikuttaa minun pelailuihini. Avaa ovi! Oi, oi, oi. Sieltä aukee portti. Ihme niinku, ettei noin niinku reagoi mitenkään tähän näin, et me vaan niinku tullaan tänne ryssimään tappamaan mekkoneita. Ne vaan ihan rauhasta aina, että joo, tänne tulee pari porukkaa. Ei haittaa. Kyllä, slash, ei tullu breikkiä tohonkaan. Voi harmi. Thank you. Nyt nois portti, okei. Okay. Nyt lähtee turpaa sulle. Onks tää sen, kun tähän tulee sitten akroni, niin ei voi mitään. No. Yes, your turn. Okei, toikin tekee breikin, mutta tehdään se toi noin. Yeah. Okei, okay, perfect. Topplea siitä, niin vaan ja sitten vaikka toi noin. Noin. Okay, ihanaa. Let's get going. Normaal part tällä. Siellä on joku iso mekkoni taas. Hetkinen, tuolla on tuo lippu, katsotaan vähän karttaa. Kartta on aina hyvä katsoa, että mihin pitää mennä. Joo, meillä tos pitää tonne viistoon päin. Ja tonne ylös jonnekin. Tosta pääsee ylös. Ihanaa. Päästään lähemmäksi ratkaisuhetkiä. En mä kyllä ihan niin kuin kuitenkaan uskois, että peli vielä lopussa on, mutta eihän sitä koskaan tiedä, että mitä täällä tapahtuu. Näyttäisi ihan me tullut jonkin areenalle tai johonkin, nyt kun tämmönen pyöreä. Hui! Toi. Jotain ihmeellistä mysteerivettä. Ether storage area. Okei, okay. Ollaan varastoilla. Katso taas. Mä en viti sitä ihan hypätä alaskaan. Joten kiertää sitten vaikka näitä tätä kautta täältä näin. Kiltisti kiertän. Ja mua pelottaa mennä noiden mekkoneiden luoksi. Pääseekö mä tosta alas jotenkin? En. Se on sitä eetterivettä vaan, niin mä sinne uskalla mennä. Kuitenkin tappaa meidät. Inaldas control base. Okidoki. Ja sitten, ja toinen surprise guest, enable control basis, joku vähemmän, meillä on defeat the leader. Okei. Taas joku tollanen, missä pitäisi vallottaa kun alue, mutta mä en uskalla, kun mä pelottaa. Kierretään tää paikka. Kus mekkoni sä oot? Sä oot vähän pahempi mekkoni. Se on ihan hyvä, että haaste kanssa. Voiko mennä uimaan tonne eetteriin vai? Säkö oot vähän pahempi mekkoni varmaan. Okei. Mielenkiintoista. No en okei, täältä se onneksi reunaa pitkin. Ei siinä sitten mitään. Okei, mutta tota tähän pistetään paussi. Ensi kerralla mennään tonne lipun luokse ja katsotaan, että mitä mysteeriä siellä oikein tulee tapahtumaankaan, että tota, hui, apua, perottaa. Niin tota, tulkaa mukaan ensi kerralla, nähdään, että mitä täällä eetteripäivässä oikein tehdään. Ja ensi kertaan se on sitten, täydä tehdässäkin tällainen temppu, odotas pikku hetki. Venttäpo.
Tässä tällainen temppu, että tota noin. Mä haluan testata tätä. Mitä tapahtuu? Okei, tää sattuu. Sattuu ihan hirveesti. Ai. Mutta joo, ensi kerralla jatketaan tosta lipun luota. Tulkaa mukaan silloin ja siihen asti se on oikein mukavaa päivän jatkoa.